Onks joka asiassa liian selkeä ero? Ettei sitä huomaa vast kun vikal hengen vedon. Liikkeet piina selkeä pehto eikä siitä pääse ero. Elämä on lyhyt testi ja meille hetken meno. Pitäisköhän asioita eteenpäin kertoo, mut mitä tapahtuu kun iskee faktat kehi? Oiskohan eläminen sit jotenkin helppoa vai alku hyvä ja lopuks meni paskaks sekin? Voikohan nykyistä enää entiseen verrata? Aika kuluu aina hetkisen kerralla. Sekunti sekunnilta ajatukset vaimenee. Vuodet tehosta sama vanha tunne laimenee. Miks olla iloinen, jos kohdellaan ku roskaa? Ai siksi kun media puhuu ja se hyväns kuulostaa. Tän takki mietti voijaakses ihmisenä elää. Ranka filmi peräs ei oo vaan niin ilmiselvää enää. Koostumus 3 asiaa, valta, raha, ahneus, joten täytyy pelkää pahinta. Oman näkemyksen selvä tarina, jos annetaan 2 suuntaa. Pitääkö pelkää valita, kun vartavasti tapahtuu se harha askel? Mut itse antamalla kaiken saattaa saada anteeksi. Silti palataan kaikki viedään, mitä lopuks tapahtuu. Sen kun saiskin tietää. Suomessa nuoriso venää kuolema tuomio. Ja joka muuvi turha ellei tuo sitä suosio. Mut mitä jos tälle minkä näköis muotio? Ei silloin voi yksin